Eli nyt kun meillä on uusi vene alla ja me ei tiedetä tämän veneen kompassin eksymästä mitään, niin me on tässä matkan varrella hyödynnetty, kun on ollut tuulettomia päiviä ja on ajettu tasalinjatauluja pitkin, niin hyödynnetty niitä pätkiä sitten, että on pikkuhiljaa alettu tekemään meidän veneen eksymätaulukkoa. Ja mitä tässä on tehty on se, että me ollaan nyt täällä linjalla, ajetaan tasan noita linjatauluja kohden ja mitattiin tästä kartasta, että se väylän tosisuunta on 150. Sitten me tuolta kartan kompassisruususta laskettiin, että eranto on 8 itään, eli meidän magneettisuunta tällä hetkellä on 142. Sitten me luetaan tästä kompassista, että se kompassi näyttää nyt noin 137. Ja kirjataan se tänne kompassisuuntakohtaan, niin nyt me tästä 137 ja 142, eli siinä on 5 astetta eroa. Ja nyt jos kompassisuunnasta ollaan mennä tonne tosisuuntaan, niin silloin se lisätään, eli se on itäistä. Ja näin me pystytään hyödyntämään tästä matkan varrelta näitä juttuja tai väyliä, mitä me ajetaan. Ja sitten jos sieltä jotain jää puuttumaan, niin sitten Helsingin edustalla pystyy ainakin hyvin niin kuin paikkaamaan sitten puuttuvat kohdat ja saadaan sitten täydellisen eksymäkäyrä. Ja kirjoitetaan se sitten puhtaaksi, niin sitten tiedetään, että paljon se eksymä milläkin ajettavalla suunnalla on. Eli nyt on saatu loputkin eksymäkäyrän suunnat ajettuun. Eli mitä me tehtiin, niin me ajettiin suuntia linjatauluin merkittyjä linjoja pitkin ja tsekattiin samalla, että meidän plotterin tosisuunta näyttää, tai plotterin suunta on asetettu näyttämään tosisuuntaa, niin sitten saatiin pelkän plotterin avulla ajettuun sieltä ne väli-ilmansuunnat, joihin ei linjatauluja löytynyt. Ja nyt on sitten saatu tehtyyn tämmönen taulukko, jossa meillä on täällä magneettisuuntia 20 asteen välein ja täällä on eksymiä 2 asteen välein. Ja sitten tänne on laitettu ne rastit, että mikä se eksymä millekin magneettisella suunnalla on. Ja täältä kun vähän oiotaan, niin saadaan piirrettyyn tämmönen käyrä, ja jossa nämä rastit osuu suurin piirtein sinne käyrälle. Täällä vähän heiluntaa, täältä voisi muutamia tarkistuksia täältä suunnasta tehdä. Täällä muutama on vähän tyhjää, tänne voisi ehkä ajaa jonkun lisää, mutta tämmöiseltä tämän veneen eksymäkäyrä nyt näyttää, eli se menee tuosta nollan länsipuolelle ja nollan itäpuolelle.